Pyydä. Tälle on minkälainen Hyvä. keksintö on akvaario, jota ei Maha. tarvitse ollenkaan hoitaa. Pyydä. Ei Maha. ei Pyydä. kalojen ruokkimista, ei suuria sauvoja lapsille, ei kalojen hautajaisia vanhemmille. Kaikki yhdessä sievässä paketissa. Istu. Pyydä. Pyydä. Istu. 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 Ja luonto. Istu. Istu. Pyydä. Pyydä. Lasia, paperia, pahvia, kartonkia, Karo. merkkiä, muovipakkauksia, ruoan Karo, tärkeitä. tänne. Suomalaiset laittelevat jätettä entistä ahkerasti, koska yhä useammin eri jäteastiat löytyvät ihmisten Maa. kotien lähellä. Karo, tänne. Ei sinne. Tänne. Jätteitä mahtaa Maahan. tapahtua roskisen pudottamisen jälkeen. Pyydä. Käytetään selkeästi omien Pyydä. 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 Oh. On ähkyjä, Maa. keräysmaakuntia, Hyvä. pienmetallia, Mua.